jaksa. Hetkonen, miksi sä näytät siltä tyypiltä, kun pölli mun pyörä? Oot erehtynyt henkilöstä. Häh? En ole! Mulla on kuvat on nyt, että sä olit sinä! Hei, nyt sä pitu niitä, sä oot turpaa! Hei, nyt meillä on pikku keissi, et nyt vittu jaksaa! Vituun pelleet! Perkele, pyöriä ei pöllitä! It's time to stop! It's time to stop, okay? Ei vittu! Ootte kyllä vitun idiootteja, äijä, maamuteja. Nyt lähti pojilta henkiin, nouse nyt vittuun. Oi. No niin, mikä juttu? Pitää lähteä. Missä mun vaimo veit, hä? Ei vittu, mä oon mun senkin. Ihan sama. Täny! Mä oon mun jokeen samaa. Mä oon vittu kaikki, mä oon vittu jokeenkin, vittuu! Vittu ootte pellejä kaikkiin. Antaa, ei. Mä oon, onks kaikki jees? Lähetään vittuun täältä. Joo, nyt on kaikki jees. Tää tapettu vähän liikaa porukkaa. Mä en haluaisi tehdä tätä, mut ei silminnäkijöitä. Ei Antoni, niin jos mullekin heittää jotain puolustusväline. Nyt on vähän huono hetki kysellä. Okei, okei. Vittu menee oikeesti hermo tommoseen saatanan pelleen. Älä vittu. Pysähdytäänkö vai lähdetäänkö karkuun? Pysähdytään. Pitääks toi maksaa käteisellä vai pankki? Pankki vissi. Mitä vittua? Mitä? Mennäis vähän juttelemaan. Hei, mikä vitu homma? Miksi ajat mun auton paskaksi, jätkä? Ulos sieltä. Sori. Ulos sieltä. Se on vittu huumepoliisista päivää. Päivää. Me otetaan nyt sun autos, kun meidän auto meni rikki. Perkele näitä uusia poliiseja. Mennään mulla korjaussarjoja, korjataan toi sun. Saatana, älä enää ikinä aja mun autoa päin. Nyt vittu oikeesti äijä. Se vittu runkkari pölli mun auto ihan just tässä. Pölö. Onks se vittu katollaan? Hei äijä, sä oot vittu kuollut. Ihan pikku hetki. Siis tämän takia mä vittu aikaisemmin tänään lopetin striimit, kun tulee nämmästä vitun paskaa perseilyä. Se vaan jatkuu. Ja sit kun me saadaan se ukko kiinni, me viedään senkin latoon. Mä tapan sen, sä revatsin. Mä tapan sitä vittu niin kauan, kun mua vituttaa! Perkele! Vittu sun muija on kaapattu. Ei vittu voi olla taas. Sun pitää, haluut sä toi? Ei oo vittu todellista. Onks se moto omika? Laita sille admiailiin. Tunti. Linda. Moi. Mitä on tapahtunut? Tuu padolle. Okei. Padolle. Äkkiä. Joo. Me tullaan. On Linda Servo. Mä oon vituttaa, että se on joka päivä, joka tunti, se on joku kidnappaamassa sitä, kun ei ole mitään vitun syytä siihen. Ne haluaa vaan ärsyttää mua ja päästä tähän striimiin. Mä haluaisin oikeesti tehdä muutakin kuin juosta vaan sen Lindan perästä täällä jatkuvasti. Alanko vaan heti suihkuttamaan? Joo. Kiva tee mukkaa, katsotaan. Älä aja mun päältä. Oho, ylät ammutaan.
Nyt teit pienen mitä virheen, poika. Mitä vittua nämä tekee? Mitä ne tekee? No ne ampuu mut rynkyllä! Ois ehkä jo pitänyt tulla nopeammalla autolla. Ne lähti ajamaan. Kaks mä sain tapettua. Mä voisit sanoa, että oikein Sero, joka kidnappaa sen lintua, niin mä en tuu vittu reagoimaan siihen mitenkään, koska mä en jaksa tätä saatana ajojahtia jatkuvasti. Ei tässä ole mitään järkeä, ei teillä ole mitään syytä kidnappata sitä. Ne on varmaan samat tyypit kuin aikaisemminkin. En tiedä vittu, kun kaikki tekee sitä jatkuvasti. Jos sä haluut Linda elossa, niin tuu paidolle takaa. Onks se siellä? Kaikki revättiin ja jatketaan tilanne. No ei tässäkään nyt mitään järkeä. Jatketaan tilannetta. Onks se nyt kaikki tullut takaisin? No ei vaan ne lähti karkuun Linda. Eikö sanonut, että ne tulee nyt takaisin, jos se tilanne jatkuu kerran? Joo. Niin mitä sanoit? Niin, tila 6 homma, ne menee kopterille jonne. Eikö ne tule nyt vittu tänne, kun mä en lähde ajamaan niiden perään. Koska se on ihan vitun tyhmä, että... Ei ne tuu, kun ne on jo kopterin kai jossain ilmassa. No sanot, että ne tulee padolle. No kun ei ne tulee. No bringat Lindan tänne, mä en vittu jaksa juosta sen perässä. Bringatkin tänne, koska niillä ei ole mitään syytä kidnapata sitä, kun joka päivä se kidnapataan jatkuvasti. Menee vittu vähän hermot tähän touhuun. Mä haluaisin oikeesti pelata täällä tehdä muutakin kuin juosta sen perässä. Joo, mä käydän. Vittu mitä touhuu. Haloo. Täällä, Parkalo. No niin, nyt tuotte sen Linnan tänne. Jatketaan tilannetta tai sitten lopeta tällä perseily. Ei sitä tarvii koko ajan kidnappailla, mitä mä nyt oon kuullut. No me ei olla ainakaan itse. Tää oli kyllä niin. Se on ihan sama kuka sen. Mikä teidän motiivi on? No tää. Mikä tää? Antonin vaimo. Antonin vaimo? Vittu kun joka päivä joku kidnappaa sen. Arva, vitottaaks mä tämmönen takaa jo koko ajan? Ei teillä ole mitään syytä kidnappata sitä. En mä edes tunne teitä pelissä. Mä Antoni, kyllä mä oon Mauri Myyrä, mä poltin sut. Jos sä oot polttanut mut, niin mikä... Miks sä pitää kidnappata Lindaa, jos mä oon kuollut sulle? En mä tiedä. Tuota nyt sen Lindan tänne, että tilanne on ohi. Onko ymmärretty? Noniin, hei. Ei syynä, en mä tiedä. Nimenomaan, kun se on aina se syy. Mä oon Joonas. Koska Antonin vaimo, jos se sanoo, että se on vittu tappanut mut, niin... What the fuck? Pitää oikeasti varmaan lopettaa tästä striimaaminen kohta, kun mä haluaisin oikeasti vaan niinku pelata ja tehdä jotain järkeviä asioita. Tai mä nyt yleensä tee mitään järkeviä asioita, mutta niinku tehdä jotain muutakin kuin tällaista. Sitä aina nää ukot täällä pyörimässä. Tää lähetäänkö nyt tekemään jotain tosiaan? Mulla on vähän tylsä, kun te yks kiippas tonne. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin niistä striisnaipperista, en mä Antti vittiä ampuu, mutta... Vittu, mä oon tiki. Vähän sama. Kaikki on samaa sääntöä. Miks sä tapaat niitä? Eikö tää ota mun striimin sääntö. Niin kun mä oon niille monta kertaa aikemmin sanonut, niin sniperit ammutaan. Mä en nyt jaksa tätä touhua. Ringa se Linda tänne, lähetään vittu tätä padolta. Sieltä tulee kopterilla vittu. Siinä on vittu kopteri. Jos siinä on pätkääkään RPtä, niin ammu suoraan. Tää nyt pitäis olla ihan OOC-keissi. Tapa 40, se on ide 146. Juppe sanoi, että bringa se. Onks se limppari Linda? Ei oo kyvissä. Älä. Bringa se Linda nyt tänne, mä en jaksa tätä touhua. No niin, heräs tätä. No niin. Lähetäs vittuun täältä. Oho. Semmosta. Joo, virhe. Semmosta. Mitä tapahtui? En tiedä yhtään mitä on tapahtunut. Joo, en mäkään. Mut laitettiin kyytiin ja... Ei kukaan oo tehnyt sulle mitään. Me oltiin tässä vaan ajelulla. Ei oo mitään ei tapahtunut. Oli hirveitä unta. Flashbackkejä tulee. Se oli unta. Unta vaan. Ota tosta yks OOC-muuntohuume. Mäkin otin, niin... Mä sanon niille äijille, että loppuu se vitun kidnappailu, kun ei niillä oo mitään syytä tehdä sitä. En mä tiedä, onks sä kattonut striimiä, mut... Vähän palaa nyt oikeesti nakki tähän hommaan. Ja joo, pensa loppuu. Siis, niinku toikin oli jotenkin ihan... Tyhmä juttu. Joo. Kun mulle sanottiin, että sut kidnappattiin sen takia, että mä oon Anton. Sit se sanoi, että
Mä sanoin, että et sä edes tunne mua. Sitten sanoin, että se on polttanut mut. Joten vähän niinku se syy nyt kokonaan katosi, että mä olen kuollut sille silti sen takia, että mä olen Anttu, niin sutkin napataan. Niin. Ja nimenomaan joo, mua pyydetään hakemaan sua. Niin. Au. Joo, ei puhuta siitä enää, sitä ei ole ikinä tapahtunut. Joo. Ja vittu bensa loppuu, menee saatana.